Kovacic. Virtanen yrittää kaukaa, ratkaisu on maali! Siinä on yksi Veikkausliiga tämän kauden upeimmista osumista tähän mennessä. Taidokas laukaus Jani Virtaselta. Hän yritti jo ensimmäisellä puoliajalla vastaavaa ja nyt se onnistuu. Mikko Vilmonen on yllätetty JJK-johtoon, lukemat 1-0 ja millä tavalla. Kertakaikkiaan huipputaidokas laukaisu, nopea kuoletus ja oikeastaan samanaikaisesti laukaus jo lähtee. Tässä näin. Ilman kuoletuksia siitä puolivolleista Jani Virtanen pääsee ohittamaan Vilmosen JJK-johtoon. Mottila on vähän vaikea asentokin vielä, mistä joutuu lähteä laukomaan. Erokas ratkaisu kotijoukkueen johtoon. Se ei käyttänyt paikkaansa hyödykseen ja näin kotijoukkueen rohkeen. Studiossa puhutaan kauden upeimmasta maalista tähän mennessä. Kerro hieman osumastasi. No ei, taisi Korhonen avata pitkä pallo sieltä maalilta ja Tamaksen päähän siitä sovittiin, että se jatkaa niitä ja oli sen verran hyvä pomppu, että siitä pääsi hyvin tällään. Tänään arvokas kotivoitto. Minkälainen ottelu tänään oli tällä harjulla? No kyllä me mun mielestä aika paljon painettiin silleen niin kuin eka puoli aika toka puoleen. Et mun mielestä oli ihan ansaittu silleen. Toki niilläkin oli ihan vaarallisia hyökkäyksiä, mutta oltiin mun mielestä parempi joukko ja ansaittiin voitto.